Häkis. Viimeiset pari viikkoa on ollut itellä kiireisiä, nimittäin järjesti maailman isoimman NRin 2v2-turnaukseen sekä pelasi mun lätkäkauden ekan matsiin. Tässä videossa käydään läpi, mitä tapahtui molemmissa, jonka lisäksi te tuutte näkee vlogia tältä ajalta. Morjesta, tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon täällä Espoon matsissa Nick Danglesin kanssa. Meillä on 2v2-turnaus tulossa. Kai me voitetaan. Totta kai voitetaan. Haetaan back to back. Täällä ollaan Espoon hallilla. Perjantai-ilta Lukkoa vastaan. On kyllä, täytyy sanoa, surullisen vähän porukkaa. Amo ja Tomi Sallinen ihan millissä. On se. Tää herra halusi videolla. Mikä sun nimi on ensinnäkin? Emil. No niin, mitä sanottavaa? Tilatkaa Eki. No niin, kuunnelkaa. Ai! Ja Tomi Sallinen illan toinen. Mikä tää äijä on? Siis Sallinen teki joku 3 pistettä oikeesti viime kaudella. Tää se dominoi kuitenkin. Ei se nyt klikki saa. Ottakaa nyt se tyhjä. Ai! Bravo! Tomi Sallinen fan club. Mä oon täällä ensin toimistolla menossa kuvaushommiin. Mä unohdin mun avaimen, niin ei oo ketään sisällä pitää venää, että ensimmäinen tulee sit paikalle mun jälkeen. Mut hei, yksi juttu, mä oon ruvennut juomaan kahvia. Siis mä en tiedä onko se tää fajuus vai mikä se on, mut 26 vuotta mun elämästä kesti, että mä oon ruvennut juomaan kahvia. Tässä on vähän kuvaa Ensen toimistolta. Jos ette tiennyt, niin Ense on siis Suomen isoin e-urheiluorganisaatio ja mä oon ollut Ensel kilpapelaajana ja sisällöntuottajana duunissa jo 5 vuotta. Me järkättiin tää voittamattomat NRS 2v2-turnaus yhdessä Ensen kanssa. Mä oon täällä toimistolla aina välillä käymässä. Tällä kertaa mainoskuvas hommissa ja nää olikin vähän erilaiset. Ensen toimistolla tämmöstä aika normityöpäivää. Tämmöstä on. Eki maali ja Jokinen laukaus. Takas kotona ollaan, totta kai heti koira-ulkoilutus hommissa. Oli hauska kuvauspäivä, mutta nyt yleisesti niin mä kokeilin jotain ihan erilaista tässä videossa. Tää on mun vuoden kiireisintä aikaa. Järjestetään tää NR-turnaus Ensen kanssa. Plus mun jääkiekkokausi alkaa, jossa tapahtuu myös paljon. Siitä lisää kohta. Niin mä nyt laitan vlogimaisesti kaiken järjestyksessä vaan niinku kuvataan niinku mun näkökulmasta mun elämää tää nyt on aina, mutta silleen, että mä en tee yksittäistä aihetta erikseen lätkäkauden aloituksesta tai videota siis ja sit erikseen tästä turnauksesta. Mä laitan kaikki nyt yhteen ja nimenomaan vlogimaisesti. Niin kertokaa sitten videon jälkeen, mitä tykkäätte tämmöisestä. Vähän erilainen. Tällä hetkellä on vielä aika rauhallista ennen kuin nyt rupeaa tapahtuu. On tosiaan nämä karsinat nyt viikonloppuna. Mun ei ole ihan kauheasti vielä tarvinnut mitään ylimääräisiä duuneja tähän tehdä. Et nettikarsinathan pyörii aika itekseen. Kiitos Sportsgamerille. Loistava alusta järjestää näitä turnauksia. Hommat pyörii sieltä smoothisti. Isoin duuni tämän turnauksen osalta niin omat kannalta. Niin totta kai haluan itse menestyä, pärjää siinä, treenata. Meillä on muuten Niken ollut vähän vaikeata treeneissä, mutta toivottavasti turnaus sitten menee hyvin. Mut sitten nyt viikon päästä niistä karsinnoista on se finaalitapahtuma Finkinossa. Et se on se isoin duuni tästä turnauksen järjestämisestä. Katsoa, että siellä paikan päällä sit kaikki skulaa. Ja nyt sitten ensi viikon alussa meillä on NHCn kanssa lätkäkauden startti Stadiliigassa ja mä oon puhunut teille, että mä haluan pelastaa divaria, 3. divaria. Mä oon laittanut Kirkkonummen Salamille viestiä. Jos sinne pääsit testaa 3. divaria. Niin tuli eilen viestiä, että todennäköisesti pääsee tryoutille. Eiköhän me palata tässä vlogissa siihen aiheeseen, että mulla on jotenkin tullut fiilis viime aikoina niin kuin panostaa enemmän tohon lätkäuraan ja ottaa se enemmän tosissaan. Koska nämä NR-turnaukset, niin näähän on laskuun päin. Viime vuonna ei ollut MM-kisoi, ei ole enää oikein mitään isoja turnauksia. Itse asiassa tää on isoin turnaus, mitä viime vuonna järjestettiin. Tämä on oma turnaus ja mä oletan, että saattaa olla tänäkin vuonna. Että tää rupeaa olemaan aika omalla vastuulta turnauksia järkkääminen. Mä etin jotain muita intohimoja tällä hetkellä. Mä oon tosiaan niin kilpailuhenkinen ihminen. Mun on pakko käyttää mun kilpailuvietti johonkin. Ja nyt kun mä en pääse kunnolla kilpailemaan NRissä, mä oon enemmän keskittynyt sisältöön, mutta tuntuu, että jotain puuttuu niin mun elämästä. Niin. Jos mä saisin sen energian, mitä mulla on ollut vuosia kilpapelaamiseen, niin siirtyy tuohon IR-lätkään, niin mä luulisin, että siitäkin niin saisi ihan hyvää settiä. Ja jotenkin viime aikoina on tehnyt mieli niinku testaa, että jos niinku eläisi urheilija joku pari vuotta, että kuinka korkealle NS voisi päästä ja kuinka hyvään kuntoon voisi päästä. Ja haluaisitteko te nähdä tämmöistä sisältöä? Mä oon miettinyt niinku videon muodossa, että mitä mä haluaisin tehdä, koska noi mun pelikonsat nykyään tosi paljon liveen puolella. Niin
mulla olisi käytännössä niinku aikaa sit vlogailla. Näitä on helpompi editoidakin. Kertokaa, haluaisitteko te nähdä tommasta kontsaa, että tosiaan nyt mulla on syksy tosi kiireinen, paljon eri juttuja, mutta mä ajattelin varsinkin niinku ensi vuodesta sitten, 2026, niin jos mä rupesin niinku ihan kunnon läheisiä, luodaan joku semmonen sarja, laitetaan Allin lätkää ja siinä samalla mä voisin striimailla noita NR:itä ja se voisi olla ihan hauskaa, koska tosiaan mä vähän etin itteni tällä hetkellä näiden niinku videoiden kautta ja millaisia videoita mä haluan tehdä. Tervetuloa seuraamaan voittamattomat NRIs 2v2-turnauksen karsintoja NRI 26. Sitten mennään. Vaikka mä oon ite suunnitellut tän turnauksen, niin mä totta kai itekin osallistuin tähän. Tähän turnaukseen saatiin huikeat 120 uniikkia paria Suomesta osallistumaan. Eli käytännössä tässä näkee, kuka on Suomen paras 2v2 pari NRistä. Te tuutte näkemään, mitä tässä turnauksessa tapahtuu suurimmaksi osaksi mun ja Niken perspektiivistä. Aha. Okei. Joo. Miu teki meistä klipin. En oo nähnyt paria NRiä. Ei, mä en oo nähnyt. Tässä ei kukaan. Mä en nähnyt yhtään ilmaveivivaaleja. Käydään läpi, mitä karsinnoissa tapahtuu, mutta ensiksi kiitos tämän turnauksen kumppaneille, Finkinolle, Fooderalle, Logitech Gelle ja Red Bullille, että saatiin tää turnaus järjestettyä. Näiden kumppaneiden kaupallisia viestejä löydät tuolta tämänkin videon kuvauksesta. Eli nettikarsintoja on 2, ja molempia karsintoja 2 parasta, eli yhteensä 4, ansaitsee tiensä finaalitapahtumaa kilpailemaan 5 tonnin palkintopotista, joka pelataan Finkinossa, Laksalissa, Helsingin tennispalatsissa. Hienoa! Come on nyt! Me oltiin nytkin koko viikko treenattu ja tuntui, että karsinnoissa me jatkettiin siitä, mihin me viime vuonna jäätiin. Nice. 4-0. Se on Nikke 1 peli niin laneilla. Finaalitapahtumassa on. Kyllä. Ja häkissä! Come on! Hieno maali. Come on! Siellä lepää. Me loppujen lopuksi voitettiin tää ensimmäinen karsinta, joka totta kai tuntui todella hyvältä. Hieno Nikke! Come on! Moo. Isäntä. Ei voi tulla. Come on Nikke! Kamo. Se on eka karsinnan voitto. Olipa hikinen tää viimeinen matsi. Turnauksen toisissa karsinnoissa mä laitoin klubitakin päälle ja hyppäsin selostamoon tässä toisien karsintojen parhaita. Jokaisella tässä turnauksessa parilla on striimipakko, niin tää Twitch on täynnä siis voittamattomat NRIs turnauksen lähetyksiä. Upea nähdä. Me ollaan vallattu Twitch-kategoria. Me katsotaan Sopulin peli eka. Täällä on ihan facecamit ja... Kato. Hei, meidän striimi on Ekin striimillä. Mä en nyt niinku huijaa. Mulla vähän kädet niinku tärisee. No. Niinku ihan pikkusen. No. Tää on oikeesti aika iso paikka mulle. Paras yhdessä turnaus. Häviöni ulkona. Tää on raaka. Voittamattomat NRIs kuuluu brändi. Pitää olla voittamaton, jos haluat jatkoa. Äkkinälle maali taakse. Ei tälleen. Ja sieltä Devon Pace viivas. Ihan hirveä maali. Mutta nyt jatkoaika. Ilmaveivillä älä ratkaise tälleen tätä! Herra jestas! Näittäkö minkä maalin kaveri iske? Et sä pudota pikkaria vattuu ilmaveivillä jatkoajalla. Herra jees, siinä oli turnauksen maali. Luostarinen, Lundell, Ei mun tarvii itse sanoa mitään, kun tää selostetaan. Su, Vedolle, Tatsuk menee! Joo! Noin! Mikä maali! Anna tänne! Hyvä ratkaisu! Otetaan aika lisää. Siis mä sytyin siinä sille. Siis pari syöttää patioihin 2-0 hyökkäyksessä ja silti kehuu hyvää ratkaisua. Tässä on meininki. Ei me! Ei! No! Turnauksen Hyvä viihdyttävin oli pari. saatu. Tuli vaan läpi! Ei! Täällä on meininki kanssa. Mitä vittua täällä tapahtuu? Noin. Ei voi olla. Miksi aina meille käy näin? Sieltä lähtee. Tärkeä Saa noin. counteratuttua ja nyt saadaan hyökkäysalue. 20 sekuntia aikaa. Pyöritäänkö koko tää aika ja haetaan se yksi varma paikka? Oi. Sieltä tulee! Loistava tasoitus. Ja Mutta heti nyt tullaan tulee toiseen suuntaan. kerran, mitä tapahtuu ja se ei mene! Se oli taas ihmismolse, eikö vaan? Oli. Mutta nyt mennään jatkoaika. Ja Oi, heti oi, päästään oi. kyllä! Mitä?
Nyt on hieno nousu kyllä. On upeeta. 2 minuuttia jäljellä. Nyt on isot paineet Emille ja Hatsilla. Saada tää taso ja sinne virahtaa. Upea oli. Ja siellä kamppi. Nyt on paha. 3 sekuntia. Vieläkö jalkojen välistä? Ei kai enää! Siellä se on, mut 0-0 kellos jo. Nyt ei oo mitään väliä, mitä ennen tapahtunut. Seuraava maali. Finaalitapahtuma, viimeinen paikka. Ja varmat 500 € tiedät. On käsittämättömän jännä tässä näin tää semifinaali ja sieltä tullaan heti Jetsu ja oi lähellä käy. Blackpool pistää pelin ja Emil, kun ei mitään riskejä voi ottaa. Emil tulee sieltä, McKinnon yrittää ratkaisua, Hatsi. Pääseekö Hatsi vetopaikkaan? Emil, 30 sekkaa YVtä jäljellä. Pistää takaisin, Emil pyörittää. Oi Hatsi. mikä blokki, se olisi ollut maalissa. Oi, Ja lisää tulee. Ai, mitä? Nytkö? Ei mene. Ei Ja viimeinen. YV loppu. Takatolppa! Tää on ihan... lähellä. Ne on niin lähellä. Ei Nyt voi se on olla niin... totta. Ja paine ei oo vieläkään... Ei. Herra Miten ei jes. tuu paine täyteen tosta En painostuksesta? tiedä, nyt olis voinut iskeä. Kyllä. Ottaako Jetsu ja Artutsio tästä nyt sitten boostin ja tulee toiseen suuntaan? Nyt on paha paikka. Toisessa suunnassa ja Kyllä ne iskee. Nyt kyllä. Nyt Mikä tää olis... lopetus. Finalistit turnaukseen on selvillä, mutta mennään finaalitapahtumaan myöhemmin, nimittäin nyt. Tänään on torstai 90. Mun oma jääkiekkokauden aloitus tänään. Ensimmäinen matsi. NHLkin alkoi tänään. Ja kertokaa kommentteihin, kenet te luulette, että voittaa NHL tällä kaudella. Kyllä te tiedätte, kenen kärkäs mä oon. Ensimmäistä kertaa itse asiassa ennen kauden alkuun mä luulen, että Toronto voittaa. Hei. Marner lähti. Vähän uutta. Vihdoinkin Torontossa tapahtui jotain muutoksia. Mä luotan. Kuuntelin ACDC Thunderstruckia tässä, kun tultiin hallille. Ollaan ihan ready to go. Kauden avausmatsin pari. Niin kuin viime kaudella mä pelaan edelleen NHC Espoon rivessä. Me pelataan Stadiliiga 2, eli tason korkeammalla kuin viime vuonna. Vastassa Grifk Stars, jotka ainakin hallin bannereiden mukaan oli voittanut Stadiliigan lukuisia kertoja, mutta siellä oli yleisesti aika vanha jengi. Millainen on tämän vuoden NHC? Tää peli antaa jo siitäkin paljon kuvaa. Alo Nikkenen. Buffalo. Ei puolusteta niinku Buffalo tänne. Pitää ottaa Buffalo varrella vähän rehtiä. No niin, ja eka veto. Ei saakeli, ja eka veto sisään. Tää pitää nollata heti. Mä haluan jatkaa siitä, mihin mä viime kaudella jäin. Ja tuntuu, että tällä hetkellä on sellainen nälkäkin päällä IR-lätkän suhteen, niin kuin puhuin aiemmin, että siitä suuremman syyllä haluan hyvän startin kaudelle. Tässä matsin parhaat palat. Luukkonen. Luukkonen on ikinä voittanut Stadiliigan mestaruutta. Onko se voittanut ikinä mitään? Joku semmonen. Niin. Jep, ei oo. Jos verrataan Merittäin, niin en mä nyt tiedä. Maria! En nähnyt mitään, mutta tuli vaan vastaan. Siinä se johonkin kulku siihen. Pois eestä! Mä en nähnyt mitään! Vittu. Siinä oli hieno penkille luistelu. Siirtyi jäähyn aikana. Otetaan paskaa ylivoimaa. Ei jumalauta. Pois et! 10! Come on! Iso häkkä. Nyt se YV naulassa. 1 miljoona YV jälkeen. Älä päästä! Come on! Hyvä Teemu! Sijoituscast. Suomen ykköspodcast, käykää kuuntele. Ehkä te vedättekin joskus sit samalla kuin Teemu Lilla.
Mulla pitäis kausimaksista lähteä puolet tosta mainoksesta. Pois! Takis! Joo. Kulmaa, takis! Ei räpylää! Vittu stadili, eikäs pitää uhrautua, jos hädäri ilman räpylää täällä. Maria ja nämä. Asennettu siihen aloitukseen nyt. Siis nyt oikeesti. Joku muu aloittaa. Pois vaan! Keskeltä! Hienoa! Hyvä nikki nää. Buffalo pääsee playoffeihin, jos jollakin pakita saa pelaa noin. Pois eest! Vähän oli kulma auki. Miksei mennä? Kiitos. Hei, mitä No mä kaaduin tossa, saatana. En tiedä kuka mut kaato, mut... Niin. Hei Ottaa Joo, kai se on... Nyt meillä on kamera ainakin tossa, saatana. Helppo torjua, kun joku kaataa. Hienoa! Come on! Ottakaa siitä Jaskanen. Hyvä peli ollut muuta, mut sit niinku äijät saa vetää yli ja maalit hyväksytään. Ei se sinne mene, jos kukaan yli saa. No. No meidän. Mario ja. Pois! Mario ja. Niin kuin koko päivä. Takaa! Kamo. Yksi maali meni tänään, toista ei laske. Game. Buffalo. Loistava startti kaudelle ja on kyllä tosi tyytyväinen meidän ja omiin otteisiin. Tein sen minkä halusin ja jatkoin siitä mihin viime kausi päättyy. Tästä on hyvä jatkaa ja tosiaan pääsette läheltä seuraamaan koko mun lätkäkautta ja että miten nämä kuviot tästä edistyy. Nyt kuitenkin voittamattomat NRS-turnauksen pariin. Päivä ennen turnausta. Mä oon täällä Ensen toimistolla taas. Tässä rupeaa olemaan tavarat kasassa, mitkä lähtee kohti Finkinoa. Ollaan Niken kanssa menossa Finkinolle. Meidän piti ottaa vuokrapaku, koska mun piti siis purkaa ne, tai ottaa ne tavarat vuokrapakuun ja sitten heittää Ensen toimistolle takaisin. Eilen roudattiin Finkinoa ja paku ei lähtenyt käyntiin ollenkaan. Ei jumalauta. Voitetaanko me tänään? Totta kai voitetaan. Niin. Nikellä on aina sama vastaus. Olkaa hyvä. Morjesta kaikille ja tervetuloa seuraamaan mun ja Ensen järjestämää voittamattomat NRS 2v2-turnauksen finaalitapahtumaa tänne Finkino Tennispalatsiin. Täällä on Suomen 4 parasta paria, pelaa NRin 2v2 ja tänään ratkaistaan voittaja. 5 tonnin palkintopotti. Mennään suorilta finaalitapahtumaan. Tässä oli siis paljon säätöä viikon mittaan, että tää lähetys saatiin onnistumaan. Sen verran mun piikki, että mä tosi huonosti kuvailin vlogiin mitään, mitä me tehtiin tämän turnauksen valmistelussa, niin ette näe sekoilua se enempää. Mä oon suut uusi näihin vlogailuihin, niin lupaan, että jatkossa mulla on aina kamera esillä, kun jotain tapahtuu, mut mulla hajosi siis esimerkiksi pleikkaria, toi paku hajoaminen, 2 tunnin rakennusaika koko finaalitapahtumalle. Oli paljon meininkiä, mutta tärkeintä on, että lähetys meni loistavasti.
mutta miten meni pelit? Maalin taustalta seuraavaa tonttia haiskellaan ja Tässä näette mun ja Niken semifinaalisarjaa Artutsio ja Jetsu vastaan, joka alun vaikeuksien jälkeen oli kuitenkin meidän hallintaa. Turnauksen semifinaalit ja finaalit pelataan paras 3 sarjoina, eli 2 voitolla jatkoa. jaha, 2-0 vastaan selvä. Ja näin! Joo. Karsintoja 1 pelaa 4 vastaan ja 2 3 vastaan semifinaaleissa. Ja finaalitapahtumassa ei myöskään saa pelata samalla joukkueella. Eli siinä järjestyksessä, missä karsinnossa mentiin jatkoon, saa valita joukkueen finaaleihin. Miksi Colorado? Koska tuossa niinku painettiin merkille muutamia niinku ketjun muutoksia muun muassa tuonne hyökkäykseen, niin pakko on sanoa, että pahalta näyttää tällä hetkellä. No, meistä tekee hyvä se meidän kiekkokontrolli. Sitten molemmat on ihan huippupelureita, ei senkään puoleen. Ja sitten Colorado sen takia, koska siellä on McKinnon, Makar, nopeita ei pelin parhaita lappuja, niin sen takia. Me päästiin suht helpolla finaaliin, mutta toinen semifinaali menikin jännäksi. Mä hyppäsin taas selostamoon. Ja joo, aika nopeasti aukeaa muuten. Sieltä etusesta Victor Hedmanin snaippi. Ei oli se kekaaja, mitä mä uskoisin, että laittaa tuohon etuyläseen, mutta... Siellä nyt. Se on vähän niin kuin miettii niin kuin Mikke Max Oosteniakin, niin joka kausi jostain menee aina. Kyllä mä kyseenalaistan ton Ottingerin seisoman torjuntaräpylän pesäpallokopin tossa, joka on ihan lähtenyt, että... Hextalmainen. Niin, mä sanoisin, että mä olisin itekin saanut ton kiinni. Oho! Oikeasti. Kattokaa tää sarjan lopetus. Sarja 1-1, voittaja finaaliin. Teemu ja Sisu johtaa 4-1 viimeisellä minuutilla. Kyllä parempi jengi meni sarjasta jatkoa, mutta oli tiukkaa. Tiukkaa ja kyllä Iisi ja Jerska parhaimmillaan. Ja annetaanko vielä pikku siiva tähän? Annetaanko siiva vielä? Paljon se oli 40 sekuntia taisi olla kun kellossa. tässä on vielä kuitenkin 40 sekkaa, niin ehkä vähän turhaa. Sisu ja Teemu kyllä. Katsotaanko, jos tää kostautuu. Niin. Siis ois kyllä periaatteessa ois jopa niinku makosaa, kun tässä tehtäis vielä yksi kavennus tohon, niin saadaan oikeesti jännittää. Kyllä kiekko pitää saada nyt heti pois ja tarvitaan seuraavasta hyökkäyksestä maali. Ei, puoli minuuttia. Tästä jos maali vielä leipaiset, niin saattaa vielä alkaa tapahtumaan. Kyllä siinä potentiaalinen paikka tulee, tyhjä maali odottaa. 20 sekuntia tarvitaan nopeammin. Kun kiire on, jostain pitää vetää vaikka löytää! Noniin! Kyllä me Arttu saada. Ei oo todellista! 17 sekuntia. Vieläkö chatti? Vieläkö kerke? Maalin verran iso aloitusvoitto, elää nyt sano oikeesti. Kiekko päätyy ja perään, 10 sekuntia, karvauspeli päälle. Se tuottaa ainakin osittain se kiekon risto, siinä on paikka ja iso torjunta, Patja vilahtaa vielä uutta viivasta, ei kimpoile. Ja Teemu ja Sisu selviää, mutta nyt selvitään kyllä oikeesti nahkoilla. Semifinalistitkaan ei jäänyt tyhjin käsin, vaan molemmat parit nappas 500 € kotiin. Ennen finaalia pelataan vielä harrastesarja finaali, nimittäin tässä turnauksessa oli mukana myös harrastesarja, jonka karsintojen 2 parasta pelasi siis finaaliin täällä Finkinossa. Harrastesarjassa oli myös joukkojen valinta ja Montreal valittiin ekana. Me lähdetään painaa Montreal Canadiensilla. Montreal Canadiensilla, siis sytyn! No niin! Sytyn! Harrastesarjan voiton vei kotiinsa Tenu Keppi ja Nukkumatti Hude. Onnittelut sinne. He voittivat Logitech G:n Astro A20X kuulokkeet. Ja harrastesarjan 2 ei jäänyt tyhjin käsi. Heille lähti Finkinon Premium-leffa-lippuja. Tenu Keppi ja Nukkumatti Montreal Canadiensille mestaruus. Tästä on pakko nostaa kyllä hattua. Mutta sitten finaalin pariin. Kilpasarjan voittajapari vie kotiin 3000 € ja kakkossijat tonnin. Eli tää on tittelin lisäksi periaatteessa 2000 € paras 3 sarjaa. Ampalla Teemu ja Sisu aloittaa muuten avausmaalilla. Peli 1-0 ekasta hyökkäyksestä ja... Hirveellä hanalla laidasta Me pelattiin Sisu ja Teemu vastaan, jotka me voitettiin ekoiskarsinnoissa. Sisu on itse asiassa NHL 25 hallitseva Suomen mestari 1v1 ja Teemu hallitseva ECL:n 1v1-mestari, joten kovia kavereita vastassa. Sarjan ekas pelissä me oltiin Niken kanssa helisemässä. Yli tossa ihan niinku täysin Ekia Nike. Paitsi että maalit ratkoo! Yllättävä kuitenkin, ja katsoo tilastoja, niin tilastollisesti tää on ollut kuitenkin tää on ollut Ekia Nike peli, mutta se kaikkein tärkein tilastokenu, se on kallellaan nyt vahvasti toiseen suuntaan. Kucherov 3-1. Sen jälkeen pitkää hyökkäystä. Päätöserää pelataan 2 maalilla johdetaan, niin nyt ei periaatteessa lisämaaleja nyt ei tarvita. No voidaan tehdä, jos se paikka tulee!
lyhyttä vaihtoa. Pidetään energiatasot yllä ja nyt on tyhjä maali ja kyllä taitaa olla niin, että tämä ensimmäinen finaali aiheuttaa pientä shokkia. Kyllä. Ensimmäinen peli, Teemu ja Sisu. Ansaittu voitto, se on, voidaan melkein sanoa rökälle voitoksia tässä kohtaa. No niin, meidän pitää herätä tää toiseen matsiin Niken kanssa. Selkä seinää vasten, tarvitaan 2 voittoa putkeen. Meillä on erään loppuun pari loistavaa tonttia, mutta ei laiteta. Ja sitten mennään toiseen suuntaan. Meillä oli jäätäviä maalinteko-ongelmia huonoon paikkaan. Sitten kun kolisee toiseen päätyy, Konit itse tee! Ja toinen peli on 1-0 ja tulee iso maali! Sisu ja Teemukin sai paikkoja luotua. Meidän on vaan pakko saada se seuraava. Tämä hoidetaan, nyt tulee kiinni. Ankara Messi! Ja eikä mene vieläkään, joko nyt painuu, ei! Morjesta, mikä torjunta. Ei ole totta! Hyvin on asiat. Nyt tulee se tontti. Ei mene Inessiiviin tästä. Ei vaan saada sisään. Siellä on Vihu Vasilevski ihan primissa. Ja oikeesti oltiinko luolassa ja siinä on toisenkin kaapin paikka. No okei, kyllä tässä molemmilla joukkueilla on ne huipputontit ollut, mutta vain yksi osuma, joka on sairasta. Seuraava tontti. Eki ja Nikke. Ihan hyvät kassarit molemmissa päässä. No on kyllä. Ihan käsittämätön peli, miten tää voi olla 1-0? Joo, mä sanoisin, että Nikke ja Eki ei ihan hirveästi noita one-timereita viivasta käytä, mutta näköjään hekin ymmärtää, että kannattaa kuitenkin yrittää. Kyllä, ja tämä peli on muuten 2-0. Näin vain tulee lopulta palkinto nopealla ratkaisulla lopulta. Tässä ei paljon tarvitse hieroa. Näin, ja jos vertaa tuohon ensimmäiseen peliin, niin kyllähän tässä Eki ja Nikke on oikeasti maalipaikkoja nyt saanut kuitenkin sen muutaman kappaleen, mistä voisi kaapin tehdä. Onko 3-0? On 3-0! joo, 3-0 ollaan häviöllä ja tämän pelin jälkeen pitäisi vielä seuraavakin voittaa. Huonolta näyttää, mutta iso sellainen. Ensimmäinen iso hairahdus ja välitön kuitti. Te ette tunne mua ja Nikke Danglesi, jotta luulette, että tää sarja on taputeltu. Vajaa 10 jäljellä matsia, saatattaa tasoihin. Tää oli tavallaan finaalin ratkaiseva knoppi. 10 minuuttia pelimistä 10 käyntiin. 3-1. Edelleen 2 maalin karkumatkalla. Tampa, Teemu ja ei kauan. 3-2 minuuttia. Edelleen näillä lukemilla on mestaruus tulossa taskuun. Mutta miten kauan ne lukemat enää on taulussa? Taas tullaan nopealla tahdilla. Maali 3, siinä on paikka. Ei lähde vetämään. Nyt on tonttia. Ei mene, iso torjunta tuohon paikkaan, mutta paine pysyy edelleen. Ja mikä trilleri tulee tähän loppuun. Moukaria viivasta. Uutta tulee. Täysi paine päällä. Ja täyttä painetta nimenomaan. Nyt alkaa sitten vapisemaan. 3,5. Kyllä vetää taas trilleri loppuun tähän näin, mutta näinhän se kuuluu ollakin. Siinä on tonttia räpylä puolelle. Uutta paikkaa vielä maalin kulmalle. Pakki pelastaa. Viimeinen minuutti. Sinne mennään. Tampan, Teemun ja Sisun johtaessa 3-2. Nyt ei saa muuten viivan päällä menettää kiekko. Todella ja väsyneellä pelaajalla vielä. Kyllä. Ja nyt tullaan pitkällä. Kato, se on läpi! Ja peli on 3-3 Kenu! Ei tästä tule mitään! Sairasta! Come on, meillä on kaikki momentum nyt. Normaalisti voittomaaliin saakka jatkoaikaa kyllä sinne. Ylivoima. Älä sano ei! Miksei? Kenu, sä lupasit sen maali, mutta ei tällä tavalla jäähy oikeasti viimeisellä minuutilla. Peli 3-3. Käsittämättömän huono jäähy multa. Mä jätän teidät loppupelin pariin. Saadaanko Niken kanssa tää sarja vielä 3. peliin vai onko Sisu ja Teemu voittamattomia? Poppi lähellä ja oikeesti kato miten painaa kiekko peliin. Ei päätä palella ja Pipo on päässä. 10 sekuntia alivoimalla. Tuleeko alivoimalla ratkaisu? Tuleeko alivoimalla? Et sä tee tällaista! Ei sentään syöttänyt mene. No ei, joo. Aloitusvoitolla tästä alivoimalla olisi voinut vielä ratkaisumaalin räpätä, mutta ei tapahdu. Jatkoille mennään 3-3. Päivän ensimmäinen. Se on päivän ensimmäinen jatkoaika ja 1 maalin päässä on mestaruus edelleenkin. Maali se vaatii. Ei voi pahalla paikkaa nyt. Vähän ehkä kieltämättä pientä riskiä otetaan viivan päällä. Ai. Painaako kaveri karkuun? Ei paina, mutta 2-1. 2-1. Siinäkö ratkeaa mestaruus? Ei ratkea. Oma ratkaisu. Sä et syötä tosta vaan. Haet oman ratkaisun etusta. Alkaa näyttämään siitä, että Game 3 mennään. Game 3 oikeesti Kenu. Kyllä se tässä vaan haisee ja roikkuu. Game 3. Ei voi mitään. Nikiltä ja Nikeltä jäätävän iso nousu ja kääntömaalille ja ei se montaa senttiä taas mene ohi. Toi on semmonen 66% todennäköisyydellä maaliin menevä liike. Joo, oho! Ei se tarvii olla kummonen veto, jos se vaan
No! Nopeasti ei päästä pahtamaan. Eki ottaa uuden vauhdin Boltin lähdöllä. Nikki vauhtiin oikealta laittaa. Siinäkö se on? Siinäkö se on? Ei vielä ainakaan. Ei oo totta. Vasilevski ottaa kaiken kiinni. Viimeinen minuutti. Se on pitkä minuutti. Se on, ja se tuntuu varmasti pitkältä kyllä tässä kohtaa. Katsotaan nopeampaa ratkaisua. Veskari on aivan ketara toi jossain maalilla, mutta jostain löytyy jälleen kerran. Löytyy se pomppu. Löytyykö vetolatua sieltä? No ei nyt kato mikään sumppu siellä on. Ei tosta vaan. Miten sä tosta vedät? Et mitenkään. Hyvin puolusta. Erittäin maltillisesti. Oho. Tästäkö se tulee? Eki ja Nikke. Hyvin pyörii. Nyt on tilaa sitten toisella tolpalla. Haetaan vielä toiseen suuntaan one-timeri. Fiksusti pelaa. Ei. Sekin on ihan totta. Piivasta lähtee moukari. Ei ratkaisua. Ja kiekko peliin. Minuutti 40. Ottelun toista jatkoerä. Kyllä tässä aikamoinen maratonjuoksu saatiin aikaan tästä. Joo, ennen kuin näkyy, niin Colorado pelaajat oli taas väsynyt. Vaihdokset. Come on, mikä comebacki, mutta työ ei ole vielä valmis. Nyt pitää naulaa vielä tää kolmasen ratkaiseva peli, niin saadaan Niken kanssa mestaruus kotiin. Yleensä tässä vaiheessa on tullut jo maali. Aha, tolppa. Niin kuin puhuit, lähellä käydään. Oliko muuten, ollaan kohta jo 10 kerhossa. Juu. Siinä ainoassa ja oikeassa tolppa 10 kerhossa. Kyllä, kyllä. Hei, tuottaa ja... Miten se tosta painat läpi? Mitä tossa? Nyt! No joo! Jälleen kerran Teemo ja Sisu tekee ottelun ensimmäisen, mutta nyt oltiin heti valmiit iske takaisin. Katsotaan mitä tapahtuu. Mutta tää on kuitenkin isossa suunnassa. Tää on voittavaa jääkiekkoa! Tää on voittavaa jääkiekkoa ja peli on 1-1. Me Niken kanssa laitettiin puita uuniin vielä tasoituksen jälkeenkin, mutta vähän sama jatku mitä koko sarjan, eli maalin teko on meille jotenkin käsittämättömän vaikeaa tällä hetkellä. Tää kolmannen pelin eka ero oli meiltä yksi koko sarjan parhaita, mutta se ei näy taululla. Ja jos et tee, niin kaveri. Ei joudu lopulta laukaukseen. Sitten tullaan taas. Ja nopeuserot on järkyttävät, nopeuserot on järkyttävät ja sä painat etukulmasta. Maalit ratkoo kuitenkin tämän mestaruuden kohtalon ja sitten taas painetaan ja painetaan läpi. Ja peli on jo 3-1 ja näin. Ei auta, me ollaan jälleen kerran 2 maalia perässä, mutta ehkä tää on joku juttu, että me ruvetaan pelaa paremmin häviöllä. Kolmatta peliä pelataan ja kolmannessa pelissä jälleen takaa ja paikalla! Mutta kuinka kauan? 3-2. Toimittele. Sitten tullaan heittämällä hyökkäysalueelle. Nyt irtoaa, kyllä nyt irtoaa mies! Kaoottisen näköinen vaihto kyllä herran jumala sen. Kyllä hanalla vaan mennään. Tupla vai pohjassa näin niin kuin CS-termejä. Jaha, ja sitten toinen, mitä täällä tapahtuu? Miten sä tosta painat läpi? Melko prosentilla pojat pistää. No joo, mutta miten tämä vaihto oikein menee? Nyt tapahtuu kyllä oikeasti erikoisia juttuja joka päät. Ja thrilleri saadaan tästä, se on ihan selvä asia. Se on ihan sama, että paljonko peli on siinä vaiheessa, kun lähdetään kolmanteen erään. Sen tietää, että tämä ottelu tulee olemaan maalipeli varmasti, ja sitä se on nytkin. 4-3. Pelaajakuvassa noin 58-vuotiaalta näyttävä Brock Nelson. Kyllä. 50-60 niin kuin erässä. Keskisuomalainen suuri ajattelija ja mäkihyppäämällä joskus kertoi. Kyllä tässä niin jos miettii, niin pelaajien osalta seuraava maali voi olla mestaruusmaali. Se on hieno tilanne. Oli muuten lähellä äsken. Jep, ja samalla Karmet! 2 kertaa tultiin jälleen 2 maalin takaa ja nyt on kaikki auki. 3. erä, peli tasan. Pelin voittaja on turnauksen mestari ja voittaa 3000 €. Hanaa! Sen verran painettu. Päätöserä. Jäänitysnäytelmästä tilattiin, toivottiin. Ja ensimmäisen pelin jälkeen ei välttämättä siihen uskottu ihan täysillä. Katso toi syöttö tonne, mitä jatkuvasti haettiin. Joo, ja juuri näin. Siitä tulee muuten rangaistus. Voi olla iso jää. Voi olla todella iso jää. Onko sarjan eka jäähy Tampalla? En sano sitten tyhmän rohkeita, mutta näin voi joskus käydä. Kyllä. No joo, mutta alivoimallahan tietysti voi myöskin maalin tehdä. Se ei ole kiellettyä tässäkään lajissa, mutta kiekon menettäminen syy hyökkäys yhdisellä alivoimalla. Se on kiellettyä! Se on kiellettyä! Bravo! Kiellettyä ja Nikkanen kanssa! Peli on 5-4 ja on tämä ihan käsittämätön ottelusarja. Montako kertaa Eki ja Nikke ovat nousseet sillasta? Ja nyt ollaan taas kuivilla. Älä menetä Makarille alimpana miehenä ja
tai kellekään muullekaan, varsinkaan tälle kaverille. Mut toi on niin myrkkyä. Oikeesti alkaa repii täällä, alkaa repii! Joo. Bling blang blong, kiekko miten ei pakki pidä, haloo, siellä on peli menossa, nyt herätys. 2 minuuttia armon aikaa, sen aikana pitää maali tulla, muuten mestaruuskannu nousee Ekille ja Nikelle. Hidas minuutti alkaa justiinsa nyt. Viimeinen minuutti, se rullaa, se tikkaa hitaasti niin kuin nähdään. Kiekko luukulle ja Riskillä lippupeli, mitä te teette? No okei, voi maksella. Hei, 3-2 vastaan, tuleeko ratkaisu? Ei tule kiekkoa syvään. Siellä renttää päätkin jo, kaukalo ei haittaa menoa. Ylimääräinen paino pois. Stefan hoitaa, niin se on jämtti. Puoli minuuttia, vielä uutta moukaria keskeltä. Ja vielä uutta paikkaa. Väärä mies. Ja näinkö on, että Eki ja Nikke hoitaa tämän turnauksen paitsio. 2. ja 3. pelissä aivan sillasta 2 otteeseen. Tämä on melkoinen duo ja se on pelin voittava. Vittu niin sä voit. Come on! Naukaa! Tee! Oli hieno lopetus. Kyllä tässä Eki. Et se mikä Eki on kenu, mutta kyllä tässä vii. Teemu Eki, joo. Saako tuottaa meille tuolta vielä tilastot ruutuun, niin saadaan talteen? Sulla on nää tilastot tänään kiinnostunut. Se on. Kyllä. Miten voit voidaan päivittää meidän loppulukemat Ekille ja Nikelle. 2-1 tässä Best of 3 sarjassa. Tuu nyt säkin Nikke tänne. Mä tiedän, että meillä mennäs selostamassa happia sykeloppua tosi jossain vaiheessa. Siis, Olipahan sarja. Saatiin viihdyttävä finaali. No, sitä ainakin. Hei, nousitte 2. pelissä sillasta, 3. pelissä sillasta. Mitä se niinku päässä liikkuu oikeesti? Ja miettii varsinkin tuo 2. peli, niin meinas valua jo käsistä, mutta joo, niinku, kyllä meillä oli hyvä asenne koko aika, että pystytään luomaan maalipaikkoja. Tuntuu, että vastustaja oli paljon kliinisempi siinä alussa ja sitten lopussa niin me ruvettiin kanssa tosi hyvällä prossalla laittaa limppuu pussiin. Uskomaton fiilis. Joo, semmonen huomio. Otetaan Nikeltä vielä kommentti tohon joka mua oikeastaan hämmenti. Voitte korjata, jos olen väärässä. Mutta tuommoista määrää läpiajoja ja ylivoimahyökkäyksiä teidän päättyy, niin en muista nähnyt varmaan ikinä. Mutta mitä tuossa oikein tapahtui? Oliko kaverin hyvyyttä vai oliko teidän koomailu? Molempia sanoisin. Et ei ollut ehkä kliineimmät pelit, mutta saatiin hoidettua lopuksi. Niin, tulos ainoastaan merkkaa. Hei, tähän loppuun vielä, päästän teidät juhlimaan ihan justiinsa, vai tuleeko meille joku fanfarin säästävänä. Otetaan se sekki, tää hieno komea sekki tästä nyt hei ruutuun, voittamattomat tänäris ykkössiä siitä. Mutta hei, tähän loppuun vielä pojat, niin 3 tonnia on kuitenkin rahaa, todennäköisesti jaettele puolista, en tiedä, ootteko myynyt osuuksia tästä. Niin. No hei, pelaamallahan te ratkaisitte tietysti kumpi vie. Joo. Tästä ihan pari maalia enemmän, en mene 1v1 ratkaistaan kumpi vie ton potin, mutta hei, voittorahat ne varmasti kelpaa jokaiselle, tuo on iso määrä fyrkkaa. Niin minkälainen maku Nikke turnauksesta muutenkin? Siis oli tosi mukava pelata. Kiitos kaikille yhteistyökumppaneille, että laittoi taas pystyyn ja Ekille totta kai. Niin on kiva aina pelailla. Jos te haluatte nähdä kokonaiset lähetykset voittamattomat NRS-finaaleista, ne löytyy vielä tuolta mun YouTube-tilin live-pagelta. Siellä on finaalilähetys kokonaan ja sitten molemmat karsinnat. Ja jos ette tiennyt, niin kaikki mun livet siis näette jälkikäteen täältä YouTube live-sivulta. Noniin, kotimatkalla ollaan. Siellä on mestari ja poppari. Kerro nyt Nikke, mikä fiilis kun voitettiin. Hyvä fiilis. Lähdettiin hakemaan voittoa ja voitto tuli, niin Just näin. mikäs tässä? Sulla mitään kommentteja? Mun on ääni mennyt. Hyvä, että voitit. Niin, hyvä, että voitettiin. Yes. Hyvin meni ylipäätään tapahtuma, paljon oli happeningia. Nikkekin laitettiin hommiin koko setupiin. Meillä oli 2 tuntia aikaa aamulla koko setupiin. Lähetys oli 10-15 minuuttia myöhässä, mutta muuten kyllä kaikki meni tosi smoothisti. Kiireinen aikataulu oli. Nyt se ohjat, paljon duunia, promoa ja kaikkea mahdollista tän turnauksen eteen painettu. Ja nyt voi sit vähän rauhoittua. Että ehkä... Oikeesti lähtenyt ääni. Niin joo. Ehkä ensi vuonna uudestaan sitten. Ei. Ei. Onhan mielestä, että mulla menee liikaa aikaa tähän. Jos Nikke haluaa, niin sitten. Ai Nikestäkin. Mennään pelaa, joo. Mitään muuta ei tätä pariksi, koska siitä ei tule voittaa.
Sitten ei tuu, no se on kyllä totta. Ei kenenkään muukaan tulisi voittaa. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä siitä. Ja Nikke voi tulla sitten töihin tähän turnaukseen kanssa, niin sitten Joo. saa välillä poikaystävän kotiin. No siis tämän päivän perusteella niin Nikke olisi hyvä työmies tonne. Me tultiin juhlistaa tänne vielä Espoon matsi, Espoon Kaava. Kyllä. Meistä Ruutto. Hyvä lopettaa vlogi tähän. Ja mulla ei oo ääntä enää vlogin jälkeen. Oli pakko hakea pikku sapuskat. Ei oo kyllä syöty mitään koko päivän. Tomi Salli se 400 liigamatsi. Sytyin 60 päässä Espoon legenda. Tekeekö häki heti? Ja tekee! Ai! Jumalauta! Ei taisi olla joo. 40 sekkaa. Come on. Ei mene yli. Hyvä. Nyt se taas otos hei. No niin, mun ja Niken mestaruuden kunniaksi. Kiekko uuniin. Mikä toi lähti? Oli ihan sairas. Farssipöytää. Farssi. Onks kommentti? Farssi. Häviö tuli, mutta niinku... Hei. Omista peleistä niin tuli voitot, niin kai se on tärkeet kuitenkin. Mä lopetan tätä videota tähän. Kiitos kun katsoitte. Onks Nikellä jotain järkevää sanottavaa? Ei. Heitä joku outro. Mä tarvin jonkun outro. Mulla ei oo ääntä, niin sun pitää jeesi. En mä tiedä mitä tähän sanoo. Helppoa ja kivaa, 2v2. Okei, no niin. Siitä mennään. Nähdään seuraavassa videossa.